Moi! Jatko sä mun kanssa yhteisen mielenkiinnon kohteen? Mä olen nimittäin kiinnostunut asiakaskokemuksesta yritysten välisessä liiketoiminnassa ja siitä, minkälaisia tunnukselmaisia piirteitä niissä yrityksissä, jotka sitä hyvää kokemusta tuottaa, nimenomaan asiakkaiden mielestä on. Mä olen toiminut B2B-myynnin ja asiakkuuksien hoidon parissa ikäni ja tämä asia kiinnostaa mua ihan valtavasti. Olenkin tutkinut tätä asiaa noin puolisentoista vuotta erilaisista kirjallisuuslähteistä, teorioista, tutkimuksista, joita on tehty, mutta yksiselitteistä vastausta en ole löytänyt nimenomaan B2B-maailmaan. Päätinkin siis käynnistää tutkimuksen itse, eli viime talven aikana olen haastatellut 10 erilaista yrityspäättäjää 4 eri yrityksestä. Aivan loistavia keskusteluja on takana ja mielenkiintoisia löydöksiä. Mä en kuitenkaan jaa näitä tuloksia vielä, vaan haluan todentaa asian myös vähän isommalla joukolla. Ensi viikolla 11.5. käynnistyy tutkimus asiakaskokemuksesta yritysten välisessä liiketoiminnassa ja sen tulee vastaanottamaan noin 2500 suomalaista yrityspäättäjää ja työntekijää. Sä voit osallistua myös mun tutkimukseen, auttaa suomalaisia yrityksiä sitä kautta ymmärtämään, että missä asiakaskokemuksessa B2B-markkinassa mennään. Mene mun sivulle asiakaskokemus.b2b.fi ja laita sieltä yhteystiedot tulemaan, niin mä laitan ensi viikolla kyselyn sun sähköpostiin. Vastaaminen vie vaan noin 5 minuuttia ja palkintona tai kiitoksena saat tuon tutkimustulokset sitten syksyllä. Pieniä makupaloja tutkimuksesta on tiedossa jo aikaisemmin tässä pitkin kesää ja todella mielenkiinnolla odotan, että mitä kaikkea sieltä saadaankaan irti.